Hei kaikille. Mä olen tosiaan Pia Eriksson ja lastensuojelun kehittämispäällikkö THL:stä. Ja mukana tänään on Tarja Heino samasta paikasta. Joo, tosiaan kiitos, että odotitte meitä ja oli niin kuin Tarja tuossa totesi, niin tosi tärkeää, että saatiin myös kuulla kokemusasiantuntijoita ja olen ihan samaa mieltä siitä, että tämä oli oikeastaan hyvä tämä järjestys aloittaa näin. Eli tämä tärkein, eli lasten ja nuorten ääni tähän heti alkuun, eli juuri tässä järjestyksessä. Ja kokemustietohan on tärkeä osa tätä yhteiskehittämisen prosessia. Ja mä esittelen ensin hiukan tätä yhteiskehittämisen ideaa ja yhteiskehittämispäiviä. Ja sitten siirrytään päivän varsinaiseen teemaan, eli perhehoitoon. Tuosta noin. Eli yhteiskehittämispäivät on tosiaan konsepti, jota toteutetaan yhteistyössä sosiaalialan osaamiskeskusten, THL:n, maakunnallisten LAPE-hankkeiden ja muiden alueellisten toimijoiden yhteistyössä. Ja niitä suunnitellaan ja toteutetaan näiden yhteistyönä. Ja tärkeää on se, että päiviin kutsutaan mukaan lastensuojelun ammattilaisia, hanketyöntekijöitä, kokemusasiantuntijoita tai asiakkaita, yhteistyökumppaneita, oppilaitosten edustajia, opiskelijoita ja tutkijoita, jotta saataisiin näistä päivistä mahdollisimman moniäänisiä ja dialogisia, eli päästäisiin vuoropuheluun yhdessä. Ja näissä tosiaan on tarkoitus yhdistyä eri tiedonlajit, eli asiakkaiden kokemukset ja tieto, eri ammattilaisten kokemus ja tieto ja sitten tutkimuksen tuottama tieto, jotta päästään parhaaseen mahdolliseen tulokseen kehittämistyössä. Ja jotta tämä parhaalla mahdollisella tavalla toteutuisi, niin on tärkeää, että kaikkia näitä ryhmiä pyydetään mukaan ihan alusta saakka kehittämistyöhön. Ja tosiaan, kuten jo totesin, niin on tarkoitus päästä tämmöiseen pohtivaan yhteiseen keskusteluun, jossa on moniäänisyyttä ja tulee eri näkökulmia. Ja tämän päivän aikana ja muutenkin tässä yhdessä kehittämisessä niin on ajatuksena se, että jalostetaan eteenpäin, täsmennetään ja arvioidaan sitä kehittämistyötä, mitä jo on tehty. Ja tämän päivän pohjalla toimii tämä perhehoidon työpajaraportti tai mallinnus, jota lähdetään yhdessä kehittämään eteenpäin. Näitä yhteiskehittämispäiviä niin järjestetään nyt LAPE-muutosohjelman aikana eri puolilla maata. Tämä taitaa olla 6. päivä nyt tänä. Oho, nyt katso. Tuossa kuva, se on tossa meillä, mutta joo, eli tosiaan niin tämä on tänä syksynä 6. päivä ja keväällä oli 1. päivä, eli tämä on 7. päivä nyt, joka järjestetään täällä Seinäjoella. Ja näiden päivien rakenne on suurin piirtein samanlainen, eli aina on kehittämisen kohteena yksi LAPE, lastensuojelun kehittämiskokonaisuus, niitä meillä on 5, eli systeeminen lastensuojelun malli, sitten on perhetyö ja perhekuntoutus, sitten on tämä perhehoito, laitoshoito ja sitten sijaishuollon ohjaus ja valvonta. Ja sitten sen lisäksi niin jotkut alueet on valinnut tämän monitoimijaisen arvioinnin, joka tietysti on erittäin tärkeä asia lastensuojelulle, niin kehittämisen kohteeksi. Ja nämä kaikki päivät tosiaan striimataan ja nauhoitetaan. Nämä tulee sitten THL:n sivuille kaikki nämä materiaalit, eli näitä saa mielellään käydä jälkikäteen katsomassa. Kehittämiskokonaisuuksia on monta, alueita on monta, eli me ei ehditä paikalle jokaiseen paikkaan puhumaan jokaisesta aiheesta, niin toivotaan tosiaan, että tätä materiaalipankkia hyödynnettäisiin sitten jälkikäteen. Ja myös niin, että alueilla voidaan järjestää omia päiviä näiden ympärillä tai käyttää niitä opetuksessa, oppilaitoksissa, että ihan vapaasti käytettävissä olevaa. Ja
helpoiten ne melkein löytyy, kun hakee THL-yhteiskehittämispäivät, niin sieltä avautuu semmoinen sivu, mihin kaikki nämä taltioinnit ja esitykset ja myös ryhmätöiden tuotokset sitten tulee. Pienellä viiveellä toki, mutta sieltä kannattaa käydä sitten katsomassa. Ja tänä vuonna tosiaan meillä on vielä 2 päivää tulossa, eli 8. päivä marraskuuta, niin Uudellamaalla käsitellään perhetyötä ja perhekuntoutusta. Ja joulukuun 11. päivä, niin ollaan Rovaniemellä ja puhutaan systeemisestä toimintamallista. Eli tervetuloa mukaan myös niihin, joko ihan paikan päälle tai sitten striimauksen välityksellä voitte seurata. Mutta tänään ollaan tosiaan perhehoidon kehittämisen äärellä ja Tarja Heino tulee esittelemään tämän perhehoidon mallinnuksen, joka on syntynyt siitä viime syksyn työpajatyöskentelyn tuloksena. Eli siinä työpajaprosessissahan tosiaan haettiin tätä samaa moniäänisyyttä. Eli siellä oli sekä ammattilaisia että tutkijoita, kokemusasiantuntijoita mukana tätä mallinnusta työstämässä. Ja nämä on syntynyt näiden maakunnallisten LAPE-hankkeiden kehittämisen tueksi, mutta on samalla kaikki jatkuvan yhteiskehittämisen kohteena. Mutta pidemmittä puheitta, niin siirrytään itse asiaan ja annan puheenvuoron nyt Tarjalle. Ole hyvä. Kiitos. Tämä mallinnustyövaihe viime syksynä oli tosiaan hyvin monipuolinen ja sen lisäksi, että oli kokemusasiantuntijoita, niin kokemusta oli myös sosiaalityöstä ja sijaisperheistä, ammatillisista perhekodeista, soslapsikylälaitostyyppisemmistä, järjestöistä, niin poispäin. Eli tosi laajasti jo siinä valmistelussa oli mukana. Ja se tuotti kyllä yli 100-sivuisen raportin sitten, ja kaikki ei voi tuottaa mukaan siinä mielessä, että hyviä käytäntöjä ja erilaisia kehittelyjä on paljonkin. Mutta ajassahan liikkuu koko ajan paljon kaikenlaista. Mä äsken mietin, kun kuuntelin näitä kokemusasiantuntijoiden aloitusta, että mäkin olen nuorena tyttönä 80-luvun alkupuolella tullut sosiaalihallitukseen, ja silloin oli perhehoidon kehittäminen yksi niitä teemoja, ja me tehtiin raporttia ja kuultiin silloisia keskusteluja. Kyllä tässä on tapahtunut suuri muutos. Mä muistan sen, kun olin joillekin vanhemmille sijaisvanhemmille puhumassa, ja tuntui ihan höhlältä, vaan nuori ihminen ja kokeneita pitkään lapsia hoitaneita, niin mutta kyllä silloin se suhtautumistapa oli se, että kun 83 laissa niin kuin vahvistettiin biologisten vanhempien asemaa ja lasten asemaa, niin kyllä se oli sijaishuollossa, oltiin monta askelta tästä takana siinä, että miten annettiin tilaa biologisille vanhemmille. Että se oli, tässä on tapahtunut huikea kehitys ja se on hienoa. Mutta samanaikaisesti tietysti koko tämä järjestelmä on monimutkaistunut ja ammatillistunut ja se on tuonut sitten erilaisia sektoreita. Meillä on tullut tämä markkinoistuminen tähän viime vuosina nimenomaan lastensuojelupalveluihin, ja näitä palvelupaketteja tehdään ja tuottajia on monenlaisia. Se on niin kuin vaikeasti hallittava kokonaisuus varmaan ollut kunnissa, mutta kyllä se tulee maakunnissakin olemaan sitten kohta, kun tätä ruvetaan rakentamaan yhdenmukaiseksi, jos se sote nyt sitten sillä tavalla tulee. Mutta yhtä lailla, jos ajatellaan, että ennen vanhaan, niin ei ollut semmoisia diagnooseja eikä käsitteitä, mitä on tänä päivänä, niin se tavallaan se moninaistuminen, meillä on tarkempia määrityksiä ja silti meillä ehkä on joitain ikuisia ilmiöitä, mutta et joka tapauksessa niin kuin tässä puhe ja kulttuurisessa ilmapiirissä me haetaan nyt niin kuin perhehoidosta muun muassa vastauksia siihen, että miten näihin niin sanot, nyt puhutaan moninaistuvista tarpeista, että miten niihin vastataan. Mutta on kysymys lapsista, jotka on aina lapsia kuitenkin. Paljon korostetaan tavallista arkea ja niin poispäin, että tavallaan se erityisyys ja tavallisuus ja kanssakäyminen, sen normaalista tavat ja kunnioittavat tavat
niin ei ne on se perusta, että vaikka kuinka paljon olisi mennyt ammatillista metodia siihen päälle, niin siinä on kuitenkin niin kuin semmoista, jota ihmisten välillä on arvokasta ja pitää yllä. Mutta tämä, mä nyt tuohon muutamia koonnut, tämä on ehkä vähän liian, voisi mennä asiaankin, mutta se tuo omat juttunsa, että meillä sosiaalityö myös on ositettu viime vuosina, että miten sitten sijaishuollon sosiaalityön ja osaamisen paikka on. Ja että tärkeää on miettiä sitä, että on paljon vaihtoehtoja ja että on valinnan mahdollisuuksia niin sosiaalityössä kuin sitten perheillä siitä, että mikä on se paikka. Ja nämä perhehoitolain muutokset nyt, joita on tullut useitakin, niin on tuonut ainakin mulle vaikeaa käsittää sitä, että mistä puhutaan ja miten sitä ohjausta tehdään. Ja mä luulen, että se voi olla sitten laajempikin ilmiö. Mutta tämä muutos on olemassa ja sitä on perheiden elämässä ja palvelujen elämässä ja tulee uusia kumppaneita. Ja nyt sitten kun maakunnassa tätä uutta, silloin kun tämä näköjään liikelaitos tässä nyt lukee vielä, kun tämä on viime vuoden keväällä kirjoitettu, niin mitä se nyt sitten tarkoittaa seuraavassa vaiheessa, mutta joka tapauksessa näitä kumppanuuksia rakennetaan ja neuvotteluja käydään siitä, että miten näitä palveluja järjestetään. Ja että siinä on koko ajan myös sen ennakkovalvonnan ja valvonnan kysymykset. Nämä on teille tuttuja, mä en sen enempää käy näitä niin kuin kehityskulkuja lävitse, kuitenkin sen verran, että nyt tämän lain myötä, että perhehoito on ensisijaistettu, vaikka kuitenkin ensimmäinen kriteeri on lapsen etu, mutta että perhehoidon määrä on, tai osuus on lisääntynyt ja ammatillisten perhekotien vähentynyt tässä. Mutta tässä on nyt tämä, mikä se teidän maakunta nyt on? Ja missä se nyt löytyy? Mulla ei ole sitä vilkkua täällä toi. Mutta että te näet siellä, joo. Niin että kuitenkin Etelä-Pohjanmaallakin näyttäisi olevan nyt vähän keskiarvoa vähemmän perhehoitoa ja enemmän laitoshuoltoa suhteessa kuin muissa maakunnissa. Mutta te tunnette, te itse olette varmaan katsonut näitä maakunnittaisia eroja jo pitempään, mutta teillä muistaakseni on ollut sitä aika paljon ammatillisia perhekoteja, paitsi ei, kun tuossa ne ei ole erikseen, mutta että näitä yksityisiä laitoksia aika paljon, pienimuotoisia. No, mutta tämä käsitteellinen sekavuus tulee osittain siitä, että me nyt puhutaan tästä juridisesti lain termeillä toimeksiantosuhteisesta ja ammatillisesta, ja nyt kentällä käyttökäsitteinä on varmaan paljon muita asioita, millä kuvataan perhehoitoa. Ja se, mitä tuossa mietittiin, että siellä työryhmässä, niin tämän perhekuntoutuksen paikasta, että tavallaan jotkut sai ajatuksen, että kyllähän se nyt on sitten mahdollista perhehoidossakin. Mutta että nämä kestoon siihen, että onko tuttu vai vieras perhe, tai ylipäätään kestoon se, mitenkä profiloituu, mihinkä erikoistuu kriisitilanteisiin vai pitkäaikaiseen perhehoitoon, ja se tuottaa sitten niin kuin siihen, että mihinkä haluaa, mikä on se oma paras tapa ja niin kuin, mihin tilanteeseen parhaiten osaa vastata lasten ja perheiden, biologisten perheiden osalta, niin siinä varmasti niin kuin perhekodit on kovin erilaisia. Kulttuurisensitiivisyys ja kulttuuriset erot tähän erikoistumiseen liittyen, perhekodin koko ja näitä sijoitettuja määrä, siinä on nyt semmoista tietynlaista löysyyttä tämän lain kautta ja sitten toki hyvä, että perhehoitajien ennakkovalmennus ja koulutus ja sopivuus, mutta tämä koulutus ja sopivuus on nyt se, missä sitä kirjoa myös on hyvin paljon. Ja siinä, että käykö perhehoitajat sen perhehoidon niin kuin sijaisvanhemmuuden rinnalla työssä kodin ulkopuolella vai ei, vai tekeekö kotona työssä, ja se niin kuin tuottaa siihen perhehoidon arkeen sitten paljon erilaisia juttuja. Asumisjärjestelyt, jos me ajatellaan ammatillisia perhekoteja, onko se ihan oikeasti se sama jääkaappi ja yhdessä asumista vai onko erilliset tilat ja sitä kautta sitten sen ammatillisuuden aste ja kuinka monta henkilöä ja niin poispäin. Se kirjo on niin kuin, että siinä on hyvin vaikea nyt luoda semmoista, ja se on oikeastaan semmoinen yksi tehtäväkin, että saataisiko me siihen jotain semmoista käsitteellistä selkeyttä, että minkä tyyppisestä perhehoidosta milloinkin puhutaan, että se tavallaan kuvaa sitä luonnetta jo. Ja tähän mä haastaisin kyllä kaikki tämmöiseen käsitteelliseen selkiytystyöhön, ja se oli yksi keskeisiä ehdotuksia tuossa työryhmässäkin, että
jos me ajatellaan, että saadaan jotain kriteerejä ja laatu- tai toiminnallisia linjauksia, niin sitten meidän täytyisi tietää, mistä perhehoidosta me puhutaan milloinkin. No, tämmöiseen malliin siinä sitten päädyttiin. Haluttaisiin puhua laadukkaasta perhehoidosta, jossa selkeästi on keskeisiä periaatteita. Mun lunttilapusta on hävinnyt koko malli täällä se. Että tavoitellaan turvallisuutta, jatkuvuutta, osallisuuden kokemuksia nämä punaisella tuolla ympärillä. Ja se, miten toimitaan, minkälaiset periaatteet sitä toimintaa kaikilla tasoilla pitäisi tässä laadukkaassa mallissa määrittää, niin on vuorovaikutus. Siis keskinäinen yhteydenpito, dialogisuus, kuuleminen, sitä kautta syntyvä luottamus ja oikeastaan se, että tehdään yhdessä, niin sitä kautta syntyy tämä hyvä kehä, että se sen yhteisen tekemisen ja toiminnan kautta. Et näihin ajatuksiin on rakennettu tämä kokonaisuus ja että se ei ole irrallinen saareke, vaan sinne tullaan sisään, sieltä lähdetään ja se, mitä tämä tuleminen on, niin siinä on sitten merkittäviä laatuasioita, että mitenkä sitten sijoituksen tarve arvioidaan, miten se arvioidaan, että onko se nimenomaan perhehoito, miten arvioidaan sitten seuraavassa se, että mikä paikka ja niin poispäin. Ja sitten se, että sieltä lähdetään jälkihuoltoon tai kotiin takaisin. Ja jos jälkihuoltoon, niin täällä on ehdotuksia, että se ikäraja, josta sitten huolehditaan sen jälkihuollon tai sen sijoituksen tavoitteiden toteutumisesta ja saatellaan siinä määrin, kun nuori on vastaanottavainen, niin ainakin 24-vuotiaaksi. Mutta tämä keltainen alue, lapsi, se on se keskiö, mikä meillä nyt olkapäällä jäi edellisestä puheenvuoroista. Ja siellä tämän syntymäperheen, läheisten, sukulaisten, kavereiden mukana pitäminen, huomioiminen ja sen perhekodin tietenkin omat yhteisölliset ja jäsenet ja toiminta. Mutta että siinä arjessa, se on oikeastaan keskeistä, on se arki, jonka laadusta puhutaan. Ja sitten nämä tukirakenteet, niin siinä on nyt kovin paljon asioita. Ja oleellistahan nyt niin kuin maakuntatasolla on, että miten johdetaan se, että tämä kaikki tulee sen lapsen tueksi. Että se rakenne on sovittu ja se on olemassa. Ja sitten se, että se käytännössä toimii niin, että se tulee sen yksittäisen lapsen tueksi, kun kuitenkin se yksittäisen lapsen ainutlaatuiset tarpeet, ja niin palvelujen tarpeet kuin henkiset tarpeet niin kuin siinä lähisuhteissa, niin että ne kaikki sitten toteutuu ja konkretisoituu siinä. Eli tämä sosiaalityö ja sijaishuollon johtaminen, perhehoidon moniammatillisen tiimin rakentaminen, ja että on olemassa lapsen vastuu sosiaalityöntekijä ja perhehoitaja vastuutyöntekijä, sehän on sillä nimellä nyt laissa. Että näiden yhteistoiminta, vuorovaikutus, luottamus, yhdessä tekeminen lapsen asiassa. Koko tämä, jos me ajatellaan, että tässä on kysymys lapsesta ja vanhemmista, tai aikuisista ja näiden palvelujen sovittamisesta, sitten on kysymys opetuksen peruserityis, palvelujen, siis opetuksen ja terveydenhuollon muiden peruserityispalvelujen järjestämisestä. Että miten se kehikko nyt sitten niin kuin oikeasti konkretisoituu, että se toimii silloin, kun sitä tarvitaan, niin että se lapsi saa sen tuen ja että se perhehoitaja saa sen tuen ja ne biologiset vanhemmat saa sen tuen, mitä tarvitaan, että tämä sijoitus voi toteuttaa niitä tavoitteita, joita sille on asetettu. Se aina palautuu kuitenkin, että nyt sen tiedättekin, palautuu siihen lapseen, mutta et silloin kun me rakennetaan järjestelmää, niin sit meidän täytyy kuitenkin aina pitää mielessä se lapsi täällä olkapäällä, että et tähän, näihin tilanteisiin sen on sitten joustettava. Ja rakenteissa siellä pitää olla kuitenkin sitten perhehoitajien rekrytointi- ja ennukkovalmennussysteemi olemassa, että mikä se on, onko siellä jotkut pankit, kuka sitä hoitaa, miten se on sitten käytettävissä. Ja sitten kun se perhetyöntekijä, lapsi tulee sinne, niin toki siinä
Se puhui hienosti siitä lapsen tulosta ja siinähän se systeemi muuttuu. Siinä lapsen systeemit muuttuu ja kaikki muuttuu, mutta lapsen kannalta, mutta myös sitten siinä, että siellä on muita sijoitettuja ja siellä on biologisia perheenlapsia ehkä. Et koko se, niin kuin nämä kuvasi sitä, että mikä on sitten se rauhoittumisen, sopeutumisen niin kuin paikka ja tila, ja että saa sen oman ajan siihen. Ja silloinhan se on taas niin kuin kovin tarkkaa kuuntelemista ja sen seuraamista, että mitenkä tässä perheessä näiden kaikkien niin kuin osalta yhdessä niin kuin on käsitelty riittävästi, että sitten jokaisella on se oma paikka sopeutua sinne jokaisen näkökulmasta, ja että tämä vertaistuki on myös järjestyksessä sitten rakenteena ja niin poispäin. Mutta siellä on sitten täällä vihreällä alueella vielä näitä toteutumisen seurantaan liittyviä asioita, jotka voi olla yleisellä tasolla, että maakunnalla on jotain omaa, niin kuin millä tavalla seurataan toteutumista ja vaikuttavuutta, mutta myös sitä, se, että miten sitä seurataan lapsen asiassa. Ja kyllä varmaankin se seuranta on sitten sen hoidon tavoitteiden toteutumisen osalta seurantaa, että mihin suuntaan ollaan menossa. Mutta tärkeää siinä on, että tämä aiottu toteutuu, se tuki ja ohjaus sen ympärille, mutta myös sitten niin kuin järjestelmätasolla sen valvonnan järjestäminen ja siinä erityisesti ennakkovalvonnan, ja silloin se tarkoittaa erityisesti yhteydenpitoa ja keskusteluja ja vuorovaikutusta ja tämmöistä avointa yhteyttä niin, että sitten voidaan ottaa puheeksi ajoissa, jos näyttää siltä, että joku asia epäilyttää. Ja sitten, että lapsilla on semmoinen puolueeton taho, jonka kanssa voi asioita käsitellä. Ne liittyy näihin ehdotuksiin. Mutta tämä malli niin kun yrittää nyt piirtää tätä kokonaisuutta. Ja tärkeää on, että tämä on rakennettu ja johdettu niin, että sitten se tuki, joka tulee, niin se on ketterää ja joustavaa ja kuuntelevaa ja kuulevaa. Eli osittain tuossa jo kuvasinkin sitä, että ennen kuin se lapsi tulee, niin siitä alkaa tämä laadun varmistaminen ennen perhehoitoon tulemista, että se tarve on selvitetty huolellisesti, mutta myös, että niitä lapsen ja vanhempien kanssa niitä vaihtoehtoja on samalla punnittu, ja kun on tätä asiaa käsitelty yhdessä. Ja että perhehoitajat on saanut ennakkovalmennuksen, mä oikeastaan tämän kaiken puhuinkin. Ja että mä jotenkin korostaisin sitä, mutta aikaisemmin on vähemmän korostettu, varmaan tänään jo enemmänkin, että siinä on kysymys myös siitä yhteisöstä, johon lapsi sijoitetaan, että sen niin kuin tavallaan valmius. Nyt on puhuttu sijaissisarusten valmiudesta, ja ennakkovalmennuksessa selvitetään, että mitä he ajattelee ja miten he on valmiita ottamaan ja mitä he pelkää ja niin poispäin, mutta että se yhteisön huomioiminen niin, että siellä on muitakin sijoitettuja usein. Ja mitä enemmän, niin sitä vaativampi tuo tehtävä on, että se ei ole, että jos on vapaa paikka, niin sitten jos ajatellaan, että taas hallinnoidaan, että on vapaa paikka, niin sinne, niin se ei olekaan näin yksinkertaista, vaan siinä täytyy katsoa sen lapsen kannalta ja sen yhteisön kannalta, jos ollaan lapsen edun mukaisesti liikkeellä ja laadukkaasti. Ja näistä oikeastaan tulovaiheessa lapset äsken kuvasikin niitä kriteereitä. Eli läpi prosessin lapsi olkapäällä. Ja että tilanteet muuttuu ja sitten systeemin pitää taas vastata uudelleen ja järjestää jotain uutta. Lapsi kasvaa ja niin poispäin. Ja että silloin kun täytyy sopia vaikka koulun tai terapian tai neurologian kanssa jotakin, niin sitten ne sopii siellä, joiden vastuulla tämä on. Ja tätä toteutumista arvioidaan yhdessä asianosaisten kanssa. Lasta kuullaan erikseen, tavataan erikseen ja myös sitten otetaan huomioon se, että mitä lapsen vanhemmat, mitä sinne kuuluu, mitä siellä tapahtuu ja että niitä ei, sitä puolta ei unohdeta. Ja ei pelkästään työntekijöiden välillä tietovaihdu ja olla yhteistyössä, vaan nimenomaan asianosaisten. Ja tämä ennakollisesta valvonnasta mä puhuinkin äsken. Ja nämä on nyt niin kuin niitä asioita, mitä siellä työryhmässä pohdittiin, että
Mä yritän tiivistää sitä tähän. Mutta millä tavalla tätä toimintakulttuuria vahvistetaan nyt niin, että se hyvä kiertää? Et on paljon riskejä ja ne on hyvä nähdä. Et opetellaan uutta sitten, kun sitä maakunnallista mallia tehdään ja se toimii. Et siellä on paljon uutta toiminta-ihmisiä ja kokonaisuuksia ja käytäntöjä ja siinä saattaa olla uhkana, että ne vanhat hallinto- ja ammattikuntien rajat ja saavutetut edut ja kilpailu vähenevistä resursseista vaikeuttaa palvelujärjestelmän aitoa uudistumista. Että sieltä saattaa tulla pintaan kilpailua ja toiminnan resursseista ja vallasta. Mutta voi nähdä mahdollisuuksia, että on varmaan uutta sukupolvea. Nuoret toimijat saa aikaan entistä laadukkaamman perhehoidon. Ei ole niin kuin näihin meikäläisen vanhoihin niin kuin käsityksiin vangittuina. Ja se mahdollisuus siinä, että koska nämä tilanteet haastaa eri toimijat niin tässä horisontaalisessa kuin vertikaalisesti integraatioon lapsikohtaisesti, niin että se mahdollisuus nyt niin kuin tehdään konkreettiseksi, että mitä se sitten on. Et sitähän tämä koko LAPEkin tämän integraation ympäriltä haluaisi edistää. Ja tietenkin se tarvii nyt sitten riittäviä määrärahoja nyt. Paljon puhutaan kustannusten säästämisestä näissä yhteyksissä, mutta mä sanoisin, että ja tässä ryhmässä pohdittiin sitä, että kun tähän satsaa kunnolla, niin kyllä se säästää pitkällä juoksulla ja sitten se säästää laitospalveluista ja niin poispäin. Mutta että sitä ei pidä nyt, niin kuin tämän laatua ei pidä nyt niin kuin, tuhota sillä, että ruvetaan säästämään ja se tarkoittaa niin kuin ammatillista osaamista kuin johtamista kuin sitten ihan rahaa palkkioina ja niin poispäin. Ja no jo vähän nyt auki noi lupaprosessit ja tämmöiset, mutta toivotaan, että lastensuojelu jää sinne yksiköt ennakkoluvan piiriin. No, ja siinä työssä lähdettiin siitä, että kyllä niin kuin kansallista linjausta ja ohjausta tarvittaisiin, että me saadaan yhtenäistä toimintamallia, mitoituksia, palkkiotasoja ja niin kuin sitä vaativuuden luokittelua ja määrittelyä tähän yhteyteen. Ja että sitten jos ei sitä saa kansallisesti, niin maakunnat joka tapauksessa tietysti tekee omansa. Ja nyt jo on paljon erilaisia malleja. Niitä on koottiinkin tässä ryhmän aikana, työskentelyn aikana. Ja siitä olisi hyvä jatkaa nyt ja ehkä siinä tässä jatkossa niihin palataankin, että millä tavalla autetaan tämmöistä yhdenmukaista kokonaisuutta syntymään. Ja siinä yhteydessä on tosi tärkeää, että maakunnissa on sitten ne ihmiset, jotka pitää esillä sitä, että lastensuojelu maakunnassa on. Maakunta on julkinen huoltaja silloin ja että niin kuin tässä Susanna Helavirtan artikkelissaan on korostanut tätä julkisen huoltajan tehtävää, niin se on nyt sitten maakunnassa ja sitten kaikki nämä kodit, niin perhekodit kuin julkiset laitokset, niin niitä voi ajatella, että ne on julkisia koteja lapsille ja sitten niistä pitää huolta. No, tämä on oikeastaan tuota samaa, että tässä ohjeistuksessa näitä hallinnollisia ohjeiden valmistelu olisi syytä panna liikkeelle ja varmaan se jo on. Ja tuon mä sanoin. Mutta silti, että jos me puhutaan täällä julkisen piirissä, niin me ei voi, niin muistetaan se, että järjestöjä on paljon ja niillä on paljon osaamista pitkältä ajalta ja niiden kanssa kumppanuuksien rakentaminen on tärkeää, samaten kuin kokemusasiantuntijoiden ja sitä, että miten sitten edistetään näitä alueellisia ryhmiä ja vastuullisesti niin, että siinä on tuki saatavilla. Ja sitten täällä on ehdotuksia siitä, että maakunta ja nämä perhehoidon toimintayksiköt ottaisivat käyttöön jonkunlaisen säännöllisen seurannan siitä, että miten näitä palvelukokemuksia ja lasten hyvinvointia voisi tutkia. Ja
siinä varmaan kansallinen ja maakunnallinen yhteistyö on tärkeää, että näitä asiakkaiden ja lasten kokemuksia kerrytetään ja tuodaan esiin. Ja sitten sitä, että ei irroteta nyt näitä kaikkia tästä käytännön arjesta ja työstä, vaan että se, mitä me kehitetään ja seurataan ja tilastoidaan, niin se jotenkin kiinnittyisi siihen arjen työhön, käytännön työhön. Tässä on sitten vähän pohdittu sitä, että minkälaisessa tilanteessa eletään näiden toimintayksiköiden kilpailun kanssa ja miten me päästään siihen, että saadaan yhtenäinen kokonaisuus aikaiseksi ja että me voidaan niin kuin siinä myös tätä vaikuttavuutta ja kustannuksia seurata. Se on aika vaikea toi kustannusten seuranta kuitenkin sitten, jos me ajatellaan, että niillä on tietenkin laitoksella joku keskimääräinen hinta ja perhekodeilla keskimääräinen. Mutta, ja varsinkin jos me puhutaan tuolta enemmän niin kuin ammatillisten perhekotien puolelta, niin että miten ne hoitovuorokaudet saadaan koottua. Siitä on jotain valmistelua nyt vireillä. Mutta tämä, että perhehoidon sääntelyä on purettu, niin siinä ryhmässä nähtiin se vakavaksi riskiksi. Ja siihen haettiin näitä linjauksia. Ja korostettiin vahvasti sitä, että tämä perhehoidon erityisyys pitäisi, että se, te kaikki sen, jotka olette kentällä, niin tunnistatte sen, mutta että sitten kun me puhutaan niin kuin maakuntatasolla, niin se perhehoidon erityisyys sijaishuollon muotona tunnistettaisiin ja että myös se, että se on myös erityisen haavoittuvainen sitten siinä toimintaympäristön muutoksissa. Johtamista, voimavaroja, erityisyyden ymmärrystä ja keskinäistä kiinteää yhteistyötä. Ja tosiaan, että kun nyt satsataan tähän perhehoidon kokonaisuuteen, niin kyllä nähdään, että se tuo paljon säästöä. Laatu paranee, niin näiden muiden sijoitusten tarve vähenee. Sitten tässä on muutamia julkaisuja, jotka on nyt koottu tänne loppuun. Mutta tämä oli niin kuin se, mitä tämä työryhmä pohti ja mallinsi. Ja se, että mitä kukakin ottaa nyt käyttöön ja mitä maakunnissa on, niin on toinen juttu. Ja sitten toisaalta se, että millä tavalla nyt voidaan lähteä pilotoimaan jotain mallia, josta sitten voi saada jotain kokemuksia, jotta me voidaan saada jotain oppia ja jota me voidaan sitten jakaa. Ja tämän Lapen aikana ensi vuosi on ainakin nyt varmaan työtä niin kuin rahoituksessa, niin sen aikana voidaan sitten viedä tätä ikään kuin kehittelykokeilu oppimisprosessia eteenpäin näissä foorumeissa. Mutta avaan keskustelun tai anna puheenvuoron johtajalle. Mä sen puheenvuoron. Joo, kiitos Tarja. Eli olisin vielä tähän halunnut sanoa sen, tai korostaa sitä, kuinka tärkeää on perhehoidon kehittäminen kuitenkin osana tätä muuta sijaishuoltoa ja sen järjestämistä kokonaisuudessaan, eli kehittämisessä ja organisoinnissa sekä perhehoito että laitoshoito sitten yhdessä. Ja vielä tosiaan nostaa esille tämän sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan, josta on tämä oma mallinnus tehty, niin sitä suosittelen lämpimästi, jos se ei ole tuttu teille. Eli sehän linkittyy tähän hyvin, hyvin tiiviisti. Ja on todella, todella tärkeä. Ja jotenkin ehkä vielä tosiaan haluaisin tähän loppuun palauttaa fokuksen sinne keltaiseen keskiöön, eli siihen lapseen ja tähän suhteessa rakentuvaan lapsen hyvinvointiin tässä maakunnallisessa järjestämisen ja kehittämisen tavoitteessa, että jokaiselle lapselle riippumatta sijaishuollon muodosta niin olisi turvallinen arki, osallisuutta ja toimijuutta vahvistettaisiin, jatkuvuus turvattaisiin ja lapsen positiivista minäkuvaa ja käsitystä itsestä niin vahvistettaisiin, mikä on meillä ollut ohjenuorana tässä sijaishuollon kehittämisessä Lapessa.
Ja sitten voisin semmoiset terveiset tuoda. 2 viikkoa sitten meillä oli Päijät-Hämeessä myös perhehoidon yhteiskehittämispäivä, ja siellä tärkeinä kehittämiskohteina niin nousi esille nämä sijaissisarusten ja heidän oma tuki, että se on semmoinen, mitä olisi syytä lähteä kehittämään eteenpäin. Toinen asia, mikä siellä nousi, niin oli tosiaan syntymäperheen tiivisti mukana pitäminen ja idea siitä, että pitäisikö sitä heidän kanssa tehtävää työtä myös lähteä mallintamaan jollain tavalla. Ja sitten koulu nousi kolmantena tärkeänä asiana esille, eli kehittää sitä yhteistyötä perhehoidon ja koulun välillä, eli semmoiset terveiset siitä edellisestä päivästä. Mutta nyt avataan keskustelu, joko kysyttävää tai kommentoitavaa. Kiitoksia näistä esityksistä ja nostoista, mitä perhehoidosta teitte, ja kerroitte nämä pääpiirteet tosiaan näistä mallinnustyöstä, ja mallinnushan on laaja, mutta erittäin hyvä ja tarpeellinen kuvaus ja malli perhehoidosta. Tällaista ei varmasti aikaisemmin ole ollutkaan. Et niin kuin välttämätön ja tarpeellinen ihan jo perhehoidon toiminnan niin kuin vahvistamiseksi. Ja että voitaisiin vastata siihen, mitä moni maakunta haluaa, eli vahvistaa ja lisätä perhehoitoa ja myös sen laatua. Minkälaisia ajatuksia teille heräsi tästä? Otetaan muutama kommentti. Työpajoissahan tähän sitten paneudutaan tarkemmin, mutta otetaan muutama ajatus tähän teiltä. Kysymyksiä tai ajatuksia? Ole. Anu Huovinen, Pelastakaa lapsista. Niin semmoinen kohta, mikä jotenkin tässäkin, kun kuvasitte ja on toki tuohon raporttiin tutustunut aikaisemminkin, niin se vaihe, kun lapsi sijoitetaan, ja joka tuli tässäkin kokemusasiantuntijoiden niin kuin puheessa hyvin esille, niin mä ajattelin, että siinä on niin kuin tosi tärkeää se sellainen, että työntekijä, joka on valmentanut sen sijaisperheen, niin voi olla aidosti oikeasti miettimässä sitä, että onko tämä perhe tälle lapselle se paras paikka. Et me ainakin niin kuin, tuolla meidän aluetoimistossa vähän, että pikkasen on sijoitusprosessin niin kuin suunta siihen ollut viimeisenä vuosina, että suunnilleen, mä nyt vähän kärjistän, eikä varmaan tämän alueen kunnissa niin tehdä, mutta jossakin tehdään, että suunnilleen, että kysytään, että onko teillä perhe, vaikka nyt 7-vuotiaalle pojalle. Ja vähän niin kuin siihen pitäisi osata vastata, että no, tai no yleensähän me vastataan, että on meillä perheitä, mutta se oikeasti se työ, että juuri tälle lapselle sopiva perhe, koska se on niin sitten sen sijoituksen jatkuvuuden ja onnistuneen sijoituksen niin kuin perusta. Että se on voitu aidosti miettiä, että yhteisönä kestääkö tämä perhe, että sinne tulee tämän ikäinen lapsi ja mitä se sille lapselle tarkoittaa ja niin edelleen. No tämä nyt ainakin yksi semmoinen, mikä tuolta tästä prosessista. Löytyisikö vielä toinen kysymys tai kommentti tähän, tämän esityksen pohjalta? Jos ei, niin kiitos tästä.